Kello on lähellä 11. Ei kun itse asiassa 12. Katsoin väärin. 11.42. Ja nyt mä ajattelin syödä. Käydä laittamassa itselleni sellaisen valmiin, kuten tämä kermakanakastikkeen sarjoisten, niin ajattelin lämmittää sen itselleni. Otin sen esille ja olin lämmittämässä sitä, tai siis en vielä ehtinyt lämmittää, avasin sen. Ja sitten äiti soittaa iskälle ja sanoi, että pitäisikö iskän hakea jotain hyvää ruokaa. Ja sitten mä olin silleen, no en syö valmis ruokaa, koska iskä on hakemassa jotain. Ja sitten iskä laittoi sen takas jääkaappiin ja mä syön sen sitten illalla. Tai huomenna, niin katsotaan mitä iskä tuo. Täällä on tiskikone päällä ja nyt mä laitan mun puhelimen latuuksiin. Kello on minuuttia vai olla 12. Ja nyt mun pitäisi löytää mun laturi jostain. Tästä löytyy mun laturi. Laitetaan saman tien tonne. Nyt. Ei kyllä ollut meidän lämpöä, mutta runsaa on. Joten jäin sitten kotiin. Ihan siis. Hirveetä, mutta. Nyt syödään naimakakkua, ei sitä mussiversioa, vaan sitä ihan pelkkää daimioa. Eli tässä ei ole mussia, vaan se on se ihan perus. Mutta nyt syödään sitä. Kello on 19.48. Kello on 5 minuuttia vaille 11 illalla. Päätille suojuksen. Sain tuossa sipsejä, pikkupäin joka on puoliksi tämän bussin ja sit jäin kakkua. Mä oon tässä kattonut salkkareita jonkin aikaa ja kello on tällä hetkellä 13.34. Kävin aamulla suihkussa. Mangososeen söin. Tällaiset. Ja nää on tosi hyviä mun mielestä. Ja